Moikka, tervetuloa uuteen videoon. Täällä meillä on vieraana Miro Mäkinen. Ai saakeli! Sama läppä aina. Ja Tuuli. Miksi mä sanon mitään tuollaista hauskaa? No, haluatko sanoa hauskaa? En mä enää. Okei, se meni niin. Elikkä tää on osa 2, kuvattiin just äsken Tuulin kanavalle uusi video. Voitte käydä kattoo alhaalta linkistä, hyödyttää varmaan sikan Tuuli suolle hyvä showtausesta, mutta mennään videoon. Tehdään siis spill your guts or fill your guts. Ai niin, please onneksi sanottu englanti. Sun kännykkä. Sinne meni kaikki kysymykset. Oi juma! Eli siis tässä on idea se, että joko vastaa kysymykseen tai sitten syö jotain älyä. Meillä on täällä kaikkea älyttävää ruokaa. Haluatko kertoa, mitä kaikkea täällä on? Täällä on tollanen kananmuna, sitten hernekeittoa, nutellaa, soijaa, jossa on majoneesia ja sitten chiliä. Joo, ja sitten on vielä sinihomejuustoa. Yeah. Ja kaikki on raakaa. Joo, Yeah. ei mitään siis, ei lämmintä tai mitenkään niinku keitettyä, kaikki on ihan vaan niinku... Täällä on siis raakaa hernekeittoa. Niinku Tosi ällöttävää. Kaikki ottanut vähän jotain noista niin. Tää on vähän ällöttävää kun otetaan lisää tätä videoa, mutta nyt mennään uhrautumaan. Ja mä kysyn eka Tuulilta. No on keikka muistosi. Ja safkanat niin kananmunaa. Noloin keikkamuisto, mitä on tapahtunut keikalla. Siis mulla tulee vaan mieleen kaikkea niinku... Just se, että on kompastunut lavalta, on ottanut sanat. Niin. Ja sit se, että kun hikoilee ihan hulluna, niin sitten joku kaveri vaan putsaa sun selän jollain paperilla ja sitten on silleen hyi. Niin. No on niinku ainoita tollasia noloja, jotka ne tulee mieleen. No, Niin, se oli siinä joten... käytännössä tuo vastaus. Jep. Jos sulla ei ole mitään oloa. Ei siis niinku mun mielestä ei oo mitään oikeesti kunnon oloa käynyt, koska en mä ainakaan muista. Ei oo tapahtunut mitään sellaista niinku niin isoa. Okay. Ehkä vielä jonain päivänä. No Ani, kenestä puhuit viimeksi paskaa? Puhun aika paljon paskaa, niin vähän miettii. Sillä ilkeästi paskaa, kun sä jätät sellaista läppää, missä aina heitetään niinku... Niin, no ei sitä lasketa, mehän nyt aina kiusataan. Niin. Eli niinku sellaista oikeesti Joo. paskaa. Niin, oikeesti sillä, että voi vitti, no ei, kyllä sä nyt tiedät, mitä mä meinaan. Wow, shit, sä otti tää kunnolla! Eikö se ole älyttävää? Sä oot ihan haipeis, kun toinen se joutui kokeen tonne. Yes. Eikö se ole sillä niinku, et not the big... Ei hitto, se kuoli. Eikö se ole sillä aika niinku hirveä kokemus, tiiäks? Tää on niin suolasta. I know. Tää oli oikeastaan pahin näistä. Tää oli pahin näistä kaikista tähän mennessä. Oh my god. Älkää kokeilko tätä kotona. Okei. Kysymys on siis se, että tilanne 1. Se, että sä tietäisit miten, milloin ja missä sä kuolet, mutta sä saisit syödä ihan mitä vaan sä haluat niin kuin koko sun loppuelämän. Vai se, että sä et tiedä milloin sä kuolet, miten sä kuolet, missä sä kuolet, mutta sä saat syödä koko loppuelämän ainoastaan salaattia, anjovista ja näkkileipää. No more pizza! Tää on kyllä sellainen juttu, että kyllä mä mieluummin sit tiedän, että missä mä kuolen näin. Melkein muutenkin mä vaan halusin tietää, että milloin Mut mä kuolen. kerrotkaa miten pelottavaa, koska jos oikeesti tietäisit missä, miten ja milloin, niin sit vaan eläisit sun elämää vähän niinku sen mukaan. Ja vainoharhaisesti sä välttäisit sitä tilannetta, mutta sit se kuitenkin tulis. No mieluummin silleen, kun se olisi jotain salattia 2 Kyllä mä haluan tässä jossain vaiheessa niin vähän kasvaa, että mä en jaksa olla tällainen laiha paska koko ajan. Mulla on isompi hapa kuin sulla. No niin, sä luulet, Kuka ei oo niinku mun kysymyksen kohdalla missään vaiheessa syönyt mitään? Ani on vaan perseestä. Mä söin vapaaehtoisesti tätä nutellaa. Kun Tuuli oli vaan laittu siellä koko ajan, ei mitään niin pahaa kysymyksiä. Tulla se ihan silleen normikysymyksiä, että tää tulee räjähtää pankki, kaikki pahimmat sitten. Noniin Ani, menisit sä 4 medialle siitä, että saisit 500 € enemmän palkkaa kuukaudessa kuin Yrelle? Vaihtaisi sä summerissa johonkin 4 median samanlaiseen vastaavaan sarjaan siitä, että saisit vähemmän palkkaa? Joo. Menisit vai? Joo, obviously. Mä linkkaan tää sun pomolle, se on sit siihen. Antakaa Anille kesät, että se tulee aika persaa mitä ei sun. Raha on raha. Raha on vaan rahaa toisaalta. Eläisitkö koko sun loppuelämän silleen, että sä et sais kuunnella Demi Lovaton musiikkia, sä et sais mennä sen keikoille, sä et sais ajatella sitä, sä et sais puhua siitä, vai 2 vuotta ilman YouTubea? 2 vuotta ilman YouTubea, koska mä voisin aina tehdä sellaisen hienon comebackin. Okei, mut sä et sais katsoa mitään videoita YouTubesta? Ei se haittaa. Okei. Tiedätkö, miksi se on vähän tyhmä vastaus sulta? No. Koska sä Ani sanoi, että sä et kanssa sais ajatella sitä. Niin jos sä et ajatteli sitä, niin sä voisi olla ikävä sitä. Sulle ei tulisi mitään paskoa fiiliksi, jos sä et olisi ikinä tiennyt sitä. Ei voi katsoa luopua. Ei voi luopua. Oot sä noin niinku lojaali fani? Mistä asiasta valehtelit sun tyttöystävälle viimeksi? Viimeksi vai? Tyyli jostain aikatauluista. Tää on aika easy, koska mun mielestä mä sanoin jotain, että
Mitä sun pitää nyt kertoa? Mun mielestä sanoin sille jotain, että me nähdään vähän jotain, mun mielestä mä sanoin jotain silleen, että me nähdään vähän että mä näkisin vähän myöhemmin sitä, niin mä sanon, että tää kestää vähän pidempään tää kuvassessio. Ai vaan, et sun ei tarvitse olla senkaan? No ei, mutta mä näkisin sitä vähän myöhemmin. Silleen. Niin, ettei sun tarvitse olla senkaan. Niin, basically. Ei, no basically. Just admit it! Basically, et nyt saa mua jumalauta kesken videoita. Ei pysty. Ketä kaveria sä häpeät eniten? Sulla on kumminkin sen verran niitä kavereita, että sulla on sellaisia, sulla on aika hyviä kavereita. Kaikki ketä sä hengaat, niin sä oot aina sä oot hyvä kaveri niinkään. Jep, paitsi te kaksi tietysti. Niin, no me kaksi ei nyt silleen, mutta sulla on sellaista, ketä sä tunnet sille ihan vähän, kenen kanssa hengailet tai jotain. Ai pitää olla siis sellainen oikeesti hyvä kaveri. Jep. Joo, tai joku sun kaveri. Ja sit ei mitään sellaista kiertoilua, vaan että sä et vaan häpeät sitä, että sä oot... Silleen, että se on sellainen, ketä sä häpeät eniten. Hengaaks mä kenenkään kaa, jota mä oikeesti häpeen? Ketä sä häpeät eniten? Et ketä sä kenen kanssa menisit viimeisimpänä vaikka matkalle ulkomaille? Hei, nyt mä tiedän mitä mä vastaan, koska tää ei voi ehkä harm anyone. Mun serkku Reetta, me ollaan siis tosi samanlaisia, me heitetään tosi tyhmää läppää ja meillä on tosi oudot jutut. Hei, milloin voit sä vastaa? Me ei nyt oikein keritä. Voit sä vastaa? Puhelin soi. Ja tosi sellaisia niinku kaveri ja serkku eri asia. No se on mun kaveri, mulla on niinku basically sisters. Annetaanko tää? Niin, joten mä voin sanoa vaan, että mä häpeän sitä, koska meillä on niin tyhmät jutut aina yhdessä. Et niinku ne ei näe päivän valoa niin usein. Ani, mikä sä tykkää enää mun Instagram-kuvista? Niin, miksi sä tykkää? Se syy minkä takia on se, että... En mä näe niitä, mä seuraan liikaa ihmisiin bullshit. Ei vaan, tiedätkö kun Instas on ensinnäkin nykyään se epäkronologinen aikajärjestys? Ei mä usko tohon. Sä olit kommentoinutkin mun kuvaa ja sit et kuitenkaan tykännyt siitä. Ja sit toisellakin, mä oon vaan tosi paska niinku someen kanssa. Älä siitä, että sä kommentoit, että tykkää kaikkia muitten kuvista, mutta sä tykkää mun kuvista. Ai jaa, en mä ois huomannut. Älä selitä! Okei, no sä söit, joten okei, alat seittää. Tuli vähän lisää suolaa. Toi on paha homejuusto. Koska mä oikeesti siis... Mä niinku fuulasin teitä, että mä en tykkää somejuusta. Mä oikeesti tykkään, siis se on mun elämä. Toi on tosi pahaa homejuustoa, niin mä vähän niinku kusin omille suhteen. Sinä ja Nikihän tässä hiljattain justiin teitte omat kanavat ja tälleen näin. Niin nyt kun Niki on tuottanut jonkin verran sisältöä omalle kanavalle, niin kerro rehellinen mielipide niistä videoista. Ai Niki ne sen muiden videoista? Niin. No rehellisesti mä en oo ihan jokaista kattonut, mutta ne mitä mä oon kattonut on niinku ihan jees. Ihan jees. Niinku on hyviä videoita. En mä niinku katso kenenkään videoita. Niinku, mulla on sama mielipide jokaisesta tube. Esim. Mun ja Nikinkin videot oli mun mielestä ihan jees. Ja mun ja Nikin videot ikinä ollut mun mielestä silleen, vittu nää on hyviä. Mun mielestä mikään tube-video silleen, ei hitsi tää on hyvä. Mun on sellaista ajatella, niinku Ilta-Sanomat kyllä ainakin tosi hyviä. Se on ihan eri asia kuin kaikki missä minä olen laulaa mun mielestä ihan sairaan hyviä. Mun mielestä niinku kenenkään videot ei oo mitenkään niinku silleen helvetin hyviä. Se on kun lukee sitä Ilta-Sanomia, niitä on kiva katsoa lukea, mutta ei oo siellä, että vittu oli hyvä uutinen. Tää on ei. Se on mun vastaus. Se on niinku yleinen mielipide niinku jokaisesta videosta. Kumpi on sun mielestä huono ihmisenä, tubettajana ja niinku sen niinku käytännössä millainen se on, että millaisen kuvan se on levittänyt, niin kumpi sun mielestä on ärsyttävämpi henkilö? Jaakko Parkkali vai Arttu Lindeman? Mä napisin. No shade Thursday. Tarvitse vettä tai jotain? Vesi pahentaa. Maitoa. Ei mä kärsin nyt viihteen vuoksi. Kumpi on sun mielestä huonompi artisti? Sanni vai Alma? Sanni vai Alma? Joo. Huonompi artisti? Joo, eli nyt ei oo silleen, että kumman musasta tykkäät enemmän. Ei oo mikään makuase, vaan kumpi on huonompi artisti. Niinku artisti no. Mä et artistit niinku sitä brändiä. Mä saisin kyllä... Brändi ja niinku esiintyminen, laulutaidot. Joo. No käytännössä vaikka sä vastaat oman kuvan, niin se meinaa sitä, että sä vihaisit sitä toista täysin. Se on vaan tykkää toisesta enemmän. Vaikka molemmat on sun mielestä hyviä, tiiätsä? Toisaalta mä kuuntelen enemmän Enkku, mä oon kuunnellut Alman biisejä, se on hyvä. Mä sanon, että Alma on better. Saatana heitti. Eli Sanni on huonompi artisti. Alma on mulle. Mutta onko Sanni huonompi artisti? Mä valitsen noista Alman, okei. No kysymys on, että kummasta pidät vähemmän, musta vai Anista? Älä kysy tota kysymystä. Mä kysyn susta. Tiedätkö, kun mulla ei oo mitään, mulla ei ole parasta kaveria, mulla ei niinku mitään sellaista niinku, Niki on kyllä jo silleen, mutta mulla ei niinku sellaista, mä en niinku,
Ei oo yhtäkään Siis- kaveri, mikä on tärkeämpi kuin toinen, tajut sä? Kysymys on, että kummasta pidät vähemmän, musta vai Anista? No mä syön, koska en mä voi vastata tähän, kun se ei mulla oo mitään niinku, en mä pysty sanoa, tietsä. En mä pysty sanoa, että joo mä tykkään vaikka Tuulista vähemmän kuin Anista, koska mun mielestä että se kaverit on aina teet sille kavereita. Meikin mietin, sit että kummasta mä syöt. tykkään enemmän, Sit että syöt. mä Anista rakastan niin paljon. Okei. Ai että, kiva kun sä joudut syömään nyt tota. Onks hyvää? No, sanotaan näin, on mä parempikin syönyt aterioita joskus. Ei! Hei, Aini, mä lupasin, että mä syön tän chilin tän videon loppuun. Do it for the views. Ja Tuuli vetää chilin vasten. Vedä kokonaan. Joo. Ja mä haluan... Syö se chili. Syö. Mitä sä teet? Mä avaan sen. Miksi? Koska en mä halua noita syödä noita siemeniä. No siemenet on just ne. No, Ai on se? Joo. Ai mä otan nää aina pois, mutta just kun ne jotenkin mä ajattelin, että se kuori on niinku se, mitä voi syödä vaan. Ai No jaa. siemenet on ne tuliset just. Nyt se mä sitä eka kertaa chiliä, koska se on ihan shokissa. Mä rakastan tulista ruokaa. Who burns tuolla? Toi on niinku ihan, toi on ihan törkeen tulista, koska se vasta alkaa niinku hyytiä toi. Se tuntuu hassulta. Mutta niin, kiitos kun katsoit videon. Oli hauska kuvata, kiitos kun tulitte. Kiitos paljon, että sai linkkiä. tulla. Ja mä laitan taskun tosiaan, sit tulee. Joo, niin älä kerro, että mä maksan sulle tässä, kun mä oon aina sanonut kaikille, että me ollaan frendejä. Jos jengi tietää... Ai oot? No älä sano, siis mä sanon totta mun frendejä. Hyi helvetti, on sun frendi joo. Mun Insta on vaan esimerkiksi jotain kiinnostavaa. Niin, ja siis niinku tulee virallinen, voi kans seuraa Instas. Jos haluu. Mutta en mä ton kaveria. En mäkään, siis onko oikeesti kuullut siitä virosta? Siis se on niin joo. Se on oikeesti sanonut, että jollekin, että me ollaan frendejä. Siis en, musta tuntuu, että se viro on vaan itse sen kaikkea valheita. Mut Miro, oot sä oikeesti sanonut, koska